Katsotaanpa sillä. Kalamiehiä tuli tietä. Eihän sä hattu joskus. Kalamiehiä tuli. Tulivat kysymään kallaa, mutta nyt en kerkeä kallaa, niin annetaan poille tuosta tarrat. Ja tuossa on sitten rasiat. Siinä on jikejä. Jikejä, niin tuota, voitte käydä kalassa. Käymään tuossa joku kerta kalassa sitten ja tehdään tuota jakso. No niin, ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelle.